Hello, ihanat ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Ilman meikkiä. Muuten on tämmönen hieno paita ja koruja ja kaikkea, niin you know what that means. Tänään meikataan, tehdään tämmönen get ready with me. Mulla on aika paljon ohjelmaa tänään, niin tämän meikin pitää myös pysyä. On yksi tärkeä juttu tänään, niin haluan näyttää hyvältä. Niin nyt tänään tehdään kunnon tämmönen niin kun glam meikki. Niin tää on vähän tämmönen mun niin kun perus glam. Et kun pitää laittaa vähän äänessä enemmän meikkiä, niin tää on se mun niinku go to, kun mä lähden johonkin. Mut eiköhän aloiteta, koska mä tiedän, että tässä menee hetki, niin pitää ihan aloittaa nyt. Mä oon siis niin kuuma, mun on pakko laittaa tukka kiinni. Laitan mulle nutturan. Huomaa kyllä, että kesä on tulossa, kun on niinku koko ajan semmonen hiki. Aloitetaan primerilla. Tuli mieleen, että kun te katsotte tätä videota, mä oon tällä hetkellä lentokoneessa kohti Kreikkaa. Ei, en oo lentokoneessa enää, mä olen jo laskeutunut. Lähdetään siis äitin kanssa reissuun kahdestaan. Tää on itse asiassa mun lahja lukiosta valmistumisen kunniaksi. Eli siis vuodelta 2020, mutta niin kuin tiedätte, niin silloin oli korona. Silloin ei paljon mihinkään matkusteltu, niin tää on ollut vähän semmonen elänyt tässä vuosien saatossa ja tällä hetkellä mulla on koulu siinä mallilla, että mä pystyn myös lähteä. Mulla on myös semmonen tilanne, että mä pystyn tekemään töitä niin kuin itse, että ei ole mitään tarkkoja työtunteja. Niin nyt on just täydellinen hetki lähteä, niin me lähdetään ensi viikolla. Mä kuvaan tän vähän ennakkoon, niin saan editoitua vähän videoita valmiiksi. Mutta joo. Siellä ollaan tällä hetkellä, jos katsot tätä heti keskiviikkona 22. päivä, niin me ollaan siellä viikko. Ja meillä on jo nytte mietitty ihan sikana kaikkea kivaa ohjelmaa. Ja oikeesti I can't wait, mä ootan niin paljon. Jotenkin ihanaa lähtee. Ja siis vaikka tää Suomessakin alkaa nyt tulee niin kun oikeesti lämmin, mut silti mulla on vähän semmonen olo, että pakko niin kun päästä jonnekin oikeesti lämpimään. Ja ekana tietenkin kaikki finniarvet piiloon täältä. Tää Vichyn tämmönen Dermablend Sos Cover Stick. Tää on ihan sairaan hyvä. Tätä mä aina laitan niinku ennen, kun mä laitan mitään meikkivoidetta tai mitään tällaista, niin tää on toiminut mulle tosi hyvin. Tää on ihan ikivanha kylläkin, mutta ajaa asiansa. Kaikki arvet tää saa hyvin piiloon täältä. Tähän on helppo laittaa sitten meikki päälle. Mutta oikein tiedä, mua vähän harmittaa, mä oon laittanut itse ruskettavaa, koska mä haluaisin laittaa semmoisen hienon mekon, mutta mä haluaisin niin kuin näyttää myös päivettyneeltä, mutta en oo nyt laittanut mitään, niin saa nyt nähdä, että teeks mä nyt ihan tämmösen kalkkilaivaluukin mulle. Ekana tottakai huulien kosteutus. Ja sit aletaan tekee pohjaa. Mä veikkaan, että mä sekoitan nyt tänään näitä kahta, koska mä haluun sen päivitysefektin, mut se ei voi olla liian tumma, niin mä käytän tätä mun niin kuin vaalenta meikkivoidetta, mikä mulla on. Eli laitetaan ekana tätä Lumenen CC-voidetta. Tää on niinku täydellinen match mulle tällä hetkellä. Niin laitetaan tätä. Ja tää on sävyssä Fair. Sitten näitä V7 Golden Glow Dropsia. Mun on pakko kyllä käydä hakea mulle kesäksi joku backup tästä, koska mä käytän näitä ihan tosi paljon. Niin mä pelkään, että nää siis loppuu ja että näiden myynti lopetetaan tai jotain. Siis toi on mun niinku lempituote tällä hetkellä, niin mun on pakko käydä hakemaan mulle joku backuppi. Mut näitä kun sekoittaa, niin tulee niin kaunis kulto. Toki tää on liian tumma mulle, niin pitää vähän blendailla täällä kaulaan. Mä en tiedä, musta on toi itseruskettavan laittaminen tällä hetkellä niinku niin työmaa. Mä inhoon siis nukkuu itseruskettavan kanssa. Mä oon kunnon yöhikoilija, niin en halua myöskään nukkua missään pitkissä vaatteissa niin kuin suojatakseni lakanoita, mutta myös vihaan, että lakanat menee likaseksi, niin ainoa vaihtoehto periaatteessa mulla on laittaa itse ruskettavaa silleen päiväksi ja huuhtoa se niin kuin illalla. Mutta päivisin nyt yleensä on kaikkea menoa, missä niin kuin se IR niin kuin kuluisi pois ja ei niin kuin kestäisi. Mutta kohta kuitenkin tuolla, mä tiedän, että Kreikassa tulee saamaan niin hyvin väriä, että toivottavasti ei tarvitsisi edes käyttää itse ruskettavaa koko kesänä. Okei. Tää näyttää tästä kamerasta tosi hurjalta. Mut mulla on semmosia Golden Glow Dropsia, mitä mä laitan niin kun tähän. Niin tää näyttää nyt aika hurjalta. Mutta tää on nyt kaulaan kuitenkin blendattu. Sitten kunnolla peitetään täältä. Mulla pyörii täällä siis sarjaa.
taustalla, koska mä yleensäkin meikkaan silleen, että mulla pyörii niin kuin joku sarja tuolla, niin halusin, että mulla on tässä taustalla joku. Ja myös, että on vähän vaalempi toi peitovoiden, niin vaalentaa tätä luukkia aika paljon. Mä yleensä halusin antaa tän niin kuin hetken istahtaa tässä iholla, koska sit se yleensä niin kuin maksimoi sen peittävyyden, mutta tänään mulla ei oikeesti oo aikaa. Mä yritän niin kuin koko ajan kyttää kelloa, että koska mun pitää kuvaa vielä tän jälkeen. Mä kuvaan siis itseasiassa vlogia tältä päivältä myös, niin on tämmönen monikamerainen päivä. Ja mun pitää kuvaa itseasiassa pari TikTokia myös vielä tänään, niin yritän saada niin kuin kaiken tehtyä tässä ennen kuin mä lähden sinne PR-tapahtumaan, koska mä tiedän, että itseni tuntien mun sosiaalinen batteri kuluu niin kuin niissä aina ihan nollille, niin sit ei todellakaan jaksa kuvaa enää mitään. Pakko yrittää vähän niin kuin ennakoida. Laitetaan suoraan puuteria, eli Fenty Beautyn irtopuuteri, koska meikin pitää pysyä tänään niin kuin paikallaan. Niin tänään veikataan. Vähän täältä taputtelen. Veikataan, eli siis veikataan koko naama. Mulla on luomet myös pohjustettu. Ja laitan niihin myös puuterin nyt. Kaikki glow on kylläkin nyt poissa, mutta se ei haittaa tää. Mä tykkään tästä sävystä. Nyt lähdetään tekemään luomiväriä ja mun aika semmonen perus glam luomiväri on tosi bronssinen, kultainen ja kiiltävä, koska that's how I like it. Mä itse käytän tosi paljon kaikkia ruskeita luomivärejä. Ne on niin kuin mun lempitapa tehdä smokey eye. Oi, mulla on itse asiassa yksi tuote, mitä mä haluan käyttää. Pitää käydä hakeessa. Oh my god, mun paletesta lähtee kaikki liimat. Kattokaa tossa peilin niinkun. Tää on venynyt näin paljon. Apua! Sit mä otan mun Jaclynin paletin. Mun Ride or Die paletti. Ja täältä lähden vähän tummentaa tota niinkun luomivakoa tuolta. Otan tämmösen niinku tumman ruskeen. Ja lähden varovasti työntää tätä tonne. Nää on ihan superpigmenttisiä, niin pitää olla varovainen. Tää on vähän tämmönen trust the process, koska tää on niinku työstämistä ja blendaamista. Sitten mä laitan vähän glitteriä luomeen. Täältä Iconic Londonin paletista mulla on tämmönen sävy kuin Peach Fizz. Se on toi tossa. Tommonen vaalea kultainen. Levitän sormella. Tykkään, kun luomiväri on vähän tommonen niinku monikontrastinen, että tulee paljon tummaa ja vaaleita, niin se tekee niinku silmästä myös silmään semmosen kivan efektin. Yleensä mä teen ehkä vähän semmosen bronssisemman, eli en laita yleensä näin vaaleita kultasta, mutta tänään jotenkin, en tiedä, tekee mieli laittaa tämmöstä vähän vaaleampaa. Sitten mulla on yksi tuote, mitä mä haluan kokeilla. Ei varmaan ole kauhean hyvä idea kokeilla uusia tuotteita, kun on tärkeää menoa, mutta me käytiin Tallinnassa ja mä ostin tämmösen Nyxin Epic Inclinerin ja mä oon halunnut tätä ruskeata sävyä tästä tosi pitkään. En oo raskinut ostaa, mutta nyt siellä oli kaikki jostain syystä -50, niin tää maksoi vaan 7€, niin ostinpas nytten. No niin, eli tää on siis nestemäinen eyelineri. Mä yleensä teen, jos mä teen eyelinerit mulle, niin joko mustalla tai sitten mä teen ruskealla kaikista useimmiten. Mut mä teen ne tonne luomivärillä. Niin ajattelin nyt tänään tehdä tällaisella. Tää on siis tumma ruskea, mikä on tosi kiva. Mä en kyllä pysty puhuttaa samalla, niin kokeillaan nyt, että miten mä saan tehtyä. Oh my god, ihan täydellinen. Oh my god. Tästä tuli mun lempituote ikinä.
Tää on siis tosi tumman ruskea, mut just semmonen mistä mä tykkään, mutta tää näyttää niin paljon luonnollisemmalta kuin musta eyeliner. Mä oon ihan rakastunut. Mä oon aivan rakastunut. Mun pitää vaan clean upaa toi reuna. Tää on yllättävän sharppi täältä, niin tää mun pitää vielä putsaa. Mä otan tämmösen lättänän siveltimen ihan vähän. Ja putsaan ton. Tää näyttää niin oudolta, kun mulla ei nyt kulmia laitettu. Niin mä voisin laittaa... No ei, mä laitan ripset nyt ekana, koska... Why not? Maybelline Lash Sensational. Aivan vakkari. Mä laitan tekoripset, mutta... ohut kerros ripsari siihen alle. Itse asiassa ostaa uusi ripsari, koska tää... vetelee viimeisiään. Mä voisin laittaa puolikkaat ripset. Mulla on vähän semmonen fiilis tänään. Tässä itse asiassa ostaa uusia ripsiä, mutta en oo saanut aikaiseksi yllättäen. Niin käytän näitä tämmösiä oikein kulahtaneita. Tämmösiä mä yleensä tykkään käyttää kans, koska noin jotenkin helppo tapa tuoda luukkiin jotain spessua ilman, että ne näyttää semmoset niin kuin too much. Ja mä nyt löydän sitä mun isoa purkkiä ripsiliimaa, niin mä käytän tämmöstä Ailuren pientä, mikä on tullut semmosen ripsipaketin mukana. Ja tärkeintä on, että antaa hyvin kuivua. Mä oon ihan siis todella impressed tohon eyelineriin, koska toi Nyxin Epic Ink Liner, se on muutenkin mun lemppari, niinku mustista linereista. Mutta tää mun ruskea oli nyt game changer. Ja sit mulla on tämmöset pinsetit, jos on vähän liimaa, niin ne jää kiinni. Ja sit ne laitetaan tonne. Eyeliner helpottaa myös tossa alla. Niin, noi blendaantuu tosi helposti tohon yläluomelle. Tadaa! Jos katsoo tätä eroa, niin onhan tää siis ihan valtava. Mutta tää ei oo niin semmonen niin kuin silmiin pistävä. Niin mä tykkään tosi paljon miltä tää näyttää. Mä käyn laittaa ton toisen napsaan ja mä tuun sit takas. Täydellistä! Nyt ne kulmakarvat, koska mä näytän siis kaljulta. Kulmapuuteri löysin. Mä olin jättänyt sen tuonne mun meikkipisteelle. Mulla on nyt tässä alla käynyt läpi tälle Dependin Brow Waxille. Mulla on vaan siis niin vaaleat kulmakarvat tällä hetkellä, niin tää ei oikein riitä tänään. Niin mä täytän nää täällä mun perus Anastasian kulmapuuterilla. Tässä nyt ei oo mitään ihmeellistä, joten mä nopeutan tän klipin. Näytän ihan oudolta tänään. Aurinkopuuteria ASAP. L'Oreal Back to Bronze. Siis tää ei lopu ikinä. Tämä ei lopu ikinä. Mä niinku oikein yritän saada tän loppuun. Mulla on yksi toinen aurinkopuuteri, mitä mä haluaisin käyttää. Mä en halua korkkaa sitä ennen kuin tää on niinku loppu. Ah, totta, mä en laittanut siis alaluomille ripsaria tai niinku noi luomivärit vielä. Mä mietin, että miksi mä näytän jotenkin ihan todella kummalliselta. Niin ei oo silmät ihan tasapainossa. Perfect. Tähän tää iho nyt vaan loppuu ekaan. Sit mä laitan ihan pikkasen kontouria Anastasian kontourkitillä tonne niinku ihan korvien viereen. Less is more. Ja sit vähän nenään myös. Mä en niinku kontouraa sitä, mutta mä laitan vähän siihen väriä. Ja sitten, siis kattokaa mitä mun poskipunalle kävi. No siis hyvin päiviä nähnyt. Mä voisin laittaa sitä glowy poskipunaa mieluummin. Sopii mun mielestä tämmösen luukin kanssa enemmän. Sitten se luomiväri. Mä oon jotenkin ihan all over the place. Mulla on tää yksi siveli, millä mä aina laitan. Ja laitan noit samoja sävyjä, mitä mä laitoin tonne yläluomelle. Eli ruskeata. Mä en tiedä, mä oon aina tykännyt vaan
että on niinku alaluomillakin luomiväriä, koska musta pitää jotenkin näyttää oudolta, jos ei oo mitään. Joo, 100 kertaa parempi. Nyt mä näytän taas itseltäni. Sitten mä ihan kevyesti taivutan noi ripset kiinni toisiinsa, niin se liima vähän niinku tarttuu mun omiin ripsiin, niin ne ei lähde sitten lentämään päivän aikana. Olen varovainen. Mutta niistä tulee vaan siis paremman näköiset tälleen. Ihan kevyesti painan ne yhteen. Näin. Parasta, kun meikki näyttää hyvältä. Sitten highlighteri tää. Mä mietin aluksi, että mä olisin laittanut mulla vähän semmonen tummempi kultainen, mutta tää sopii ton luomiverin kaa tosi hyvin. Tää mun perus, mitä mä nyt aina käytän. Jeffreyin sarkopagus. Niin laitetaan sitä. Sitten huulet vielä viimeisenä. Varmaan laitan näitä 3 tänään, yhdistelen vähän keskenään. Nyksin ultrarajaskynä sävyssä Sugar Glass. Maybellinin Vinyl Superstay Ink, mikä onkaan, sävyssä 95 Captivated. Ja sitten nyksin tää Cairo Soft Matte Lip Cream. Vähän sekoittelen näitä keskenään. Itseasiassa laitan vähän tätä New Truffle hultaräyskynää myös, koska tää on vähän tummempi, sopii noiden muiden kanssa. Ja sit mä laitan tätä vähän tuohon keskelle. Viimeinen silaus, setting spray. Tällainen meikki tuli tällä kertaa. Tää on jotenkin tosi lämmin tää kamera. No, anyway. Toivottavasti saitte jotain vinkkejä tästä ja ainakin näitte nyt, että millainen tää mun perus glam luukki on. Mutta käydä laittaa vielä tukkoja tälleen, mutta muuten aika lailla valmis tähän päivään. Kiitos kun katsoit videon. Muista laittaa videolle peukku pystyyn, niin et missä sitten tulevia videoita. Ja nähdään mun ensi videossa. Moi moi!